Terve. Nytpä se alkas tuo servoletin laittaminen. Pari viikkoa vappuaikkoja. Meininkinä oli, että jos lähtenä tuonne vappuruisinkin. Toki riippuu, että saanko minä tämä katastettua siihen kuntoon. Otetaanpas mitä se sanoo, lähteekö pyörimään. Sehän lähti kuin palmu alta. Oho. Oho, on vähän ohi. Katsotaanpas muuta. Ovet on ehkä nyt auki, jos oikein muistan. On vähän pölyissyt vielä, mutta nyt tuolla on toisessa autossa vähän rekvisiittoa otin mukaan. Niin olisiko se siinä? Sen tuvilla mahtunut liikkeen. Siellä on vähän tätä hitsauskoneita ja uudet etujarrulevyt on ja satulat on tuolla ja tilasin jo silloin viime syksynä kun tarkoitus laittaa, mutta loppu aika kesken. Tuo rengas pysty. Mikä tuo? Mitäs tuo? Tuolla on tuo. Täällä on satulat ja en edes muista mitä kaikki, että huolto-osia on kanssa tuossa laatikossa. Se on tuo. Ja mikki. Rälläkkä, pienrälläkkä ja tää vielä ottaa toinen rälläkkä ja tuo letku, suojalasit ja hitsaskypärä. Tunkis. Mistä minä nostan? Tähän se ottaa vähän paremmin mahtuakin kuin Volvon kontteen. Joo. Hyvä kauppa-auto se on tuommoinen servoletti, kun mahtuu vähän isompiakin kyyttiä, jos sattuu innostumaan kaupoilla. Hitsas paitto on siinä. Kaasupullo. Siihen. No, se tuo ei tippaa. On vähän pölissyt tielläkään. Katsotaan mistä ovesta otetteko se tuossa. Eikö siellä on joku? Mene sisään. Onko se tuolla pilttu se? No, onpas kahtamassa. Joo. On vähän siivottu tuosta. Ottaa se tuomaan. Nyt on takaperin se pyörin päin tulossa.
Siihen ton kääntää. Mahtuu A-liitosta.Ille ovimatka. Mikäkäs se tuo aurinko? Tässäkö ei liiemmin peruutuskameroita tai tutkia on? Ei pilipata. Vasta kolinasta kuulemma, että nyt osuu johon. Olisiko vielä karvan verran tuolla? Onpas joskus se hyvää siinä. Ja tähän mahtuu kulkemaan ja on nostun, niin mutta kun mahtaa olla, että se onhan se jotain vähän näkyy merkkoa. Moottoriöljyä näkyy vuotavan jostain. Mistä se tulloo? Tuosta on lein. Tuolla se tulloo jo. No, nyt tästä tohon. Siihen seis. Valokoppia. Tuu. Tänne olisi tarkoitus vähän kartoittaa, että minkälainen revohka tässä on, että mitenkä paljon ostetaan rauttoja ja muuta, että minulla on suunnitelmissa, että olisin tuo sitä aika paljon aikaisemmat omistajat jo hovitun lopille hitsannut tuota runkoa, että olisin vaihtena sen rungon, mutta ei kyllä aika anna periksi, eikä minulla ole kyllä runkkoakaan vielä ostettuna, että jos vielä tälle leimalla se hitsos. Hitsas. Mutta joo, hei katsoko siitä ylöspäin. Suunta. Oh. Noussuuko tasaisesti? Aika hieno.
Joo, siitä sitä vaan tunkattaa. Käy ylös ne ylti nuo puukit. Kammella vähän liian pienet nuo. Yltää, minkä yltää. Ei ne kyllä enempää. Iskarin tuosta, jos laittaisi, että kestää. Pitäisikö tuosta akselista laittaa? Ois sona olla isommat tippukit perään. No tuosi Virman nopukit, ne on vähän isommat. Katsotaanpas mitä se siitä on. Oi, miten jäk. Tuon ei ainakaan oos. Ei tuu toinen. Ennellä paljonkaan kyllä tämä on. Taakse ostan se isomman puki. Kää paukka. Seikkaat on siihen. Sitten mennään keulan puolelle. Sekä tämä meidän tunkki nosto. Toinen pukki. Joo. Ottamme siitä. Eikä meillä käypi. Mä pimmenen. Tuosta vallaa vielä. Aika painava se oli tämä. Monenko tonnin tunkki tämä? 3 tonnin. Mitä typpiin keikkun nosti? Mä nyt saakeli 3 tonnia voi kelpaa. Tää ei oo vielä oikein tehty hiki. Olisikohan sen mahtanut kyllä saada tuolla nosturillakin. No. Tää on tässä viikonloppuna. Minnekäs laititte? Jäällä tuonne. Tää yltää se, mutta se tippuu vähän alaspäin. Haitannako tomitte? Aika paljon kyllä vuottaa tota öljyä. Minä muistan, että se noin paljon olisi syksyllä kyllä merkannut. Käsillä vuotta. No on kyllä aika meidän näköiset nuo letkut jo. Onpas tuo. Toinen on samalla. Tuon. Sitten varovasti yritet tällaisen kerran. Vittu, kuka se käski näin tiukkaan laittaa? Osuu. Tuo puoli mahtaisi osua.
Kylläpä siinä. Oho. Sehän tuli vauhikkaasti. Se olisi pukkivaras. Oho. No. Katse aatako. Lähtee kahtamaan. Tää sillä tapahtuu. Pohja alla. Mistä katsottaa ekaan? Takarunkohan näissä on se pahi. Tässä taitaa kyllä tässä tapauksessa olla yhtä paha koko tuo runko. On teillä kun muukki käännä ja turraamassa. Entä sopii varmaan jo uvelle ruveta hitsomaan ja se tuo ranna. Aha, siinä ei reikä. Aika paljon tullut tuota mossukkaa tuolla. Pikkusen on tuota maapalloa tuolla sisällä. Mä en kyllä ymmärrä, kun jotti hitsoa näitä paikkoja, niin kuin tässäkin on vajettu jätetään nämä entiset paskat tänne alle ja peltiä vaan päälle. Oikein minä arvelin, kun minä syksyllä arvelin, että minä hirveästi kehtoottele kärjäkään vetteen, niin ihan on kyllä oikein arvelit. On tämä viime vuonna leimattu, en minä tiedä. Voipiko nämä näin paljon sitten ruostua vuoteen, mutta aika uskomattomalle kyllä tuntuu. Vallaanko ei talvella ajettu tällä ollenkaan, että olisi suolallakaan ollut mitään osuutta asiaa, mutta tuolla on joku halakima ja oho. Kyllähän sitä melkein sormi menee tuolta läpi. Ruppee painelemaan. Ei oo vielä isotettu mitään. Rauttani. Jaha. Näkyy tuosta on jo joku hitsannut ja tuohon niin laitettu jo paikka ja mahtaahan se olla, että tässä ei paljon semmoista paikkaa ole. Pohja nyt ei ihan hirmo huonon näköinen. Tämä runko kyllä on tulta, taitaa olla tuo, onko halaki. Kyllä. Tuo on joku kurkistusreikä. Sillä on vähän isompi kurkistusreikä. Kylläpä pölissä. Oho. Siihen tuli sormella semmonen. Tuolla vähän huono. Joo. Kyllä tämä peräpia lakkaa olla vähän tämmönen aika huono. Tuostahan lähtee tuo mukka ja otetaan ne tuolla lailla. Niin siihen on molemmin puolin on paikat hitsattu. Nekin on hitsattu entisempiä. Tehty vanhat paskat tonne alle. Tuollakin on niinku paikkoa paikan päälle. Vähän sille nähdäks, joo. Mutta katonko minä oikein, että se on tuo. Se on se yläkorvakko revenä vähän irti tuolta noin. Tai joo, senko iskari, yläkorvakko. Tänne ei joku tehnyt tämmösen. Tee se itse korvako. Tuon näköinen ja toisella puolella on originaali. Se on tämän näköinen.
Kyllähän tämä pistää vähän huokkailuttamaan. Kompura tuntuu olevan vielä. No kyllä minä laittanut. Vissi unohdun näin. Ottapa sitten keskivaiheelta. Tuossa on tuommoinen reikä. Et sormella tulla. Tuolla on vähän tuommoista pehmeolosta tuossa korissa. Tuolla sama homma. No nyt ei loppele se hirman pahat on. Tuommoiset, tämä runko, niin tuossakin on, niin se on hitsattu pialle ja täpillä tuolla rypeltään kiinni. Teillä sama homma ja onko tämä jättää 2-3 millin peltiin. Nää tein silloin kesällä tuon putken tuon. Mä kästelin pihassa. Ja se vähän näkyy muutaman öljyä. Mä nyt saattais mennä vielä tällä eessä tuon takapia saattaa se huono ja sitten tänne vähän peltiä itse. Mä muistin, että tämä oli pahempi tämä kynnys, mutta olisiko se ollut tuota? Katona tuota se on. Joo. Nyt putkea teen, että joo. Siinä on vähän semmoista huonompaa kohtaa. Onko se tiellä jotta? Ei. Tästä mä koteella. Tuolla on pikkusta tuommoista paperaa. No sitten lähti tuo. Ja siihen ne on hitsattu jo joku ohitsena tuohon. Se on hitsattava tuosta tuohon. Joo. Uskallettaako tuonne kokeilla? Osaan sen vaan uskalletta. Uskalletaan se katastusmies. Ottaako öljysuottimen jalasta tota öljyä? Tullaan sitä kyllä. Onko se käytön puutetta, niin voi ottaa. On se kyllä märkä tuolta, mutta voin veikata, että Kampiakselin takapien Stefan ottaa kyllä tuolta reistä. Pyörimmähän se kun laittaisi, niin erottaisi sitä mistä se. Se ei minua niin paljon tuon öljyvuoto huoleta kuin tämä rungon kunto. Tuossa on pikkunen kurkistus. Tuo on se pahaa. Onko tässä tehty? Ei, kyllä se tuokki on vietty pieleen. Arvelin, että onko tässä tehty oikealla lailla. Tuo on se aika pitkälti on hitsattu tuohon. Uutta. On se kuitenkin pokaattu, että se on niinku yritystä is ollut. Se on se polttoainesuodatin tuossa. Siinä on se siirtopumppu. Sähköinen, se on tulla piäällä. Otettu pelti pois eestä, niin sitten peres paremmin. Joo. No, tää runkkos mennä, laittaa tuolla reikä. Ois vähän tätä. Se kyllä sitten tuppoo yleensä vähän laajen. Tämä puoli on kovaa. Tuohon on joku itse paikan viereen. Äkkiä kahto on se mennä 3-4 millin tuo runko alun perin ollut.
Tää hyvälle tuo Joose etupuolta. Toista puoltahan sitä näkee. Mulla on se aikaisempi servoletti, niin se meinas tuo polttoainetankki puuta, kun tää oli lahonnut nuo minkä pannat tulloo kiinni, niin tuolta rungosta irti. No nyt se on ollut toisella pannalla vaan kirkkitty vähän, ei kun kahdella pannalla. Tuolta puuttuu muuten välistä tommoset kumit. Sopi sinne askarella paskarella tuon rungon kanssa mennä turata. Saattaa heitä sinne olla vielä turatettua, kun ruveta vaihtamaan tuota runkoa. Peltiä pitää nostaa vähän, että suotais tuonne korjattua. Laittaa niitä kiinnikkeitä pois, ei se tuolta. Ei, tuolla on kyllä kovan näköistä. Se on vaan tuo. Tänne asti varmaan tuo pehmiä. Onko tuossa kanssa? Vähän vaikutus pehmeelle. On tämmönen alumiinikki, paskan kerrejä. Kyllä hän saattaa saada tuon nostimellekin. Ja sitten kestää katse tosta ruumasta. On se pakko kestää. Joo. Nää katon nyt tuolla puuilossa on semmoista 5 milli ja 3 milli on tätä peltiarkkia semmoista. Ei kyllä oo tuo alkuperäinen runkokka kuin 3 milli. Se on vähän turha jyhketä ehkä se 5 millin. Nostaa 3 millin peltiä ja sitten jotta millistä tai 1/2. Viltimassakohan minä katsotaan on semmoista missä olisi tuo pokkaus tähän. Jos se uusis tuonne. Näkyykö? Eikö väärän suuntaan se on tuo kamera töljyttänä on. Anteeksi. Niin. Nyt piltämässä tai jossain on sillä lailla, että se tuo valokki se tuuhuu. Nyt tulisi tätä pikkupätkiä ja sitten olisi tänne päin. Niin. En muista niitä mittoja, että riittääkö sinne sitten. Tässä se tuonne varmaan ottaa tuo. Eikä se tuohon tuua. Joo, se tuolta on ihan sama. Joka tämä kohdalta varmaan. Voi. On kyllä mulle kiire tullo. Jos meinasin sinne loppuruusinkin tällä lähtee. Nyt on 16. päivä, kun se on 15. Sitten kun näki. 16. päivä. 4. Siellä on vähän täppihommoja. On tämä ihan menetetty tämä runko, eikä tuossa kato paikka ja se sormi mennään tuosta paikatusta paikasta läpi. Voi. Joo. Tuolla näyttää kyllä hermoa. Siellä on se akku, mikä laittoi sillä. Sitten jo 3 viikkoa. No. Mitä mä sieltä pois? Kameran linsissäkin vähän pölyä puolet. Se hyötyy pois, tämmöstä on pahetta. Sieltähän minä silloin ostovaiheessa jo kahtelin tätä runkoa. Tiellä on aika pehmeän näköistä. Joo.
Siinäpä sitä on askaretta. Viikonloppu kuluu, nyt on torstai, niin huomenna käydä rauttoa ostamassa ja rälläkkään laikkoja ja teräsharjoja ja siitä katse lähtee. Eteenpäin. Olisi tätä muualta täppihommasta niillä korissa, mutta se on siinä vaiheessa, kun tuon rungon vaihtaa. Niin korisarja käytettävää irti ja sitäkin vähän rituusoitava. Takaoville vähän tehtävää, jotta se sieltähän se on vakio, että se ruppee mehimme. Tässä tullut niin likeelle tuo takapuskuri, niin se rykkii kiinni tuo. Toivottavasti ei oo mitään väliä tällä etupiänsä. Mitenkäs se etut aika jääkästi pyörii. Nytkö jarrut vähän jumis. Mulla on kyllä satulat ja levyt on ette uuvet ja joo. Otetaanpas vielä sitä rekisteriotteesta. Ihmetyttää mitenkä nopeasti voi mä näen runko huonon kuntoon. Se on minusta kevättä, kun se on viimeksi katastettu. Niin se on 17.10.2024 on katastettu, joo. Ei siinä tämä on tämmönen vähän itelle tutuulista, että mitä tässä on. Siitä päästään huomenna retuusoimaan. Palatta. Moi. Joo, jäin vielä miettimään, että jos jollakulla on hyvä kuntoinen tai parempi kuntoinen runko, mikä tuossa Servoletissa nyt on alla, niin kiinnostelloo. Pistän vaikka viestiä, sillä löytyy sähköpostiosoite ainakin. Semmonen. Kyllähän siinä melkoinen jossain vaiheessa se ostettava kuitenkin se runko tuohon, mutta en tiedä kerkiääkö se tähän hättä, jos meinaa sillä vappuruisingissa käydä, mutta saa tarjota runkoja. Ei muuta. Moi taas.